Ronnie. Welcome to Finnish Patrol. Hetkinen, mikäs tää on? Vickers. Olts. Suomalaisia. Tämä on muuten ensimmäinen kerta, kun mä käyn tää. Siinä se on. Miksi siinä on? No? Tää on, eikö tää ole T34? Oh. Miksi siinä on saksalaiset? Eikö niinku tää on Suomessa? Lol. Sen takia. Taista vuosipuolella. Tää siellä on leikattu toi sisällä. Huomaatte asekiirtiä, niin siinä on sitten tykki alkaa, jos on kolmiolla eli isolla polterilla kiinnitetty asekiirtiä, niin se on sitä valvomalta, joka tuli Suomeen, on oikeastaan 43, mutta tämä valvomalta niin se tulee edustaa. Ja sitten se, missä on tällainen valettu, niin se on kuin ollut kyllä aharas. Asekiirtiä, se on vuoden 44 vuotta. Yeah. Mahtuisitko sä tuolla? Kato, sillä on ollut toi noin viivat, että se on ampunut paljon. Hetkonen. Aha, tässä on tää AUG. Mistä erottaa saksalaisia ja suomalaisia? Suomalaisilla on aina betonia edessä. Näitä surkuiset vaunuja ei ole kovinkaan monessa paikassa esillä. Tiedän, että Saksassa on kolmessa eri paikassa surkuiset nähtyä. Ja kaikki on lähtöisin täältä Suomesta. Saksasta ei löytänyt sukien jälkeen mitään museoitavaa panssarivaunuja ja lentokoneita. Bobbingfordissa, Englannissa, Etelä-Rannikolla on yksi surkuiset. Sekin on lahjoitus Suomessa, että sitä vaihtokauppoja tilmoin esimerkiksi. Se on 20 vuotta sitten vietetä. Ja Kuvikkassa lähellä Moskovaa tuli yksi Sturmkäsits. Muualta sitä ei sitten löydykään. Ajokuntoisia ei taida kyllä olla sitä missään luottaa Suomessa. XA. Eli se mitä kohta näette on maailman hetkua siinä mielessä. Nyt taisi äänestä päätellä, viikattaa lähteä. Onko tää 7-2? Wow. Ilman panssarointia. And this civilization is common is the T-72 without its armor. Tuossa
sisu siinä on. Tää on kyllä niin onneton pikku. Otista. YK on pikkunen. Oho. Herras lahjoitti Suomen ilmavoimille ensimmäisen lentokoneen, niin sen siipiin ja runkoon oli maalattu tuollainen jalallaan seisova valkoisella varjostettu hakaristi. Siinä on. Ilmavoimien kansallistunnukseksi jo tuota... Eikö 120 millinen? Vuonna 1919. No. Ja sitten adoptoitiin niin sanotusti, otettiin käyttöön panssarijoukoissa ja panssarivaulussa sitten jatkosodan aikana, 41 kesästä alkaen. Talvisodan aikana tankeissahan oli, jos olitte tuolla sisällä katsomassa, niin sellainen valkosini, valkoraitainen, leveä maalaukset tonnin ympäri. T-55. 5-4 jälkeen. Näette tuolla johtaja tornissa. Johtaja pää näkyy puolittain. Siinä on okulaari, eli siellä on Haara kaupoputki, joka on Joycein tehtaan valmistama täystysvälinen vauvan johtajalle. Ja hänen alapuolellaan sisälle istuu ampuja, joka se täystää. Tuossa on yksi okulaarissa tähtää, niin se on myös sama tehtaan tuolla. Komentoversiossa noissa oli kaksi radiota. Telefunkkeli tehtaan tekemiä äkki vastaan, oli 10-wattinen ja 30-wattinen. Pienet miehet piti mennä sisään. Joo, saatiin hyvissä sääolosuhteissa niin 30-35 kilometrin yhteisen päivän. Täällä on niin siellä, millä me taisi tulla tää sinne. Tuossa näette paljon suomalaista ja viime sotien aikaista sotahistoriaa ja meidän tehokkaimman panssarin tuhoja. Tuo sama tyyppihän on Peitsen Jukosessa. Ja myös sitten... Tästä voisi hyvä laittaa, että... Tää näin. Englantilainen maailma, saksalainen maailma, tietymmyyden pistä, joita laittaa. Ihan samanlainen korjaussarja kuin tuossa, mikä tää on, World of Tanksissa. Sama asia. Niin se on. Tuohan tykkiin oli saatavissa myös ne passeksikat ja lisäksi. Antti Amsus, joka oli Wolfram teräksestä tehty. Wolfram oli sokien aikana hyvin arvokasta metallia. Ja siitä oli saksalaiset Hitlerin puolaa, että Suomen mitä ammutunnan rikkaa saa. Hyvä oli siinä, että oli erittäin kovaa metallia ja se läpäisi myös passeksikat. Meillä on 12 cm. Tämä Wolfram ammuslapäisi on 14 cm. What? Holy shit. Tämä ensimmäinen ajopäätös on ohi, että Juho Lehtimäki johtajapäätä myös viime vuonna. Jos aloitteet tämä, jos katsee tutustumaan tuohon valvoon vähän lähempiin ja valvoin, että vastaa ennen kysymykseen, että on hyvä mikä on tutustumaan lähellä. Hello. No, tää on ruottalainen. Hello. Ruottalaiset tekee hyvää mallia. Ai se on ilmatorjunta. No wonder. No wonder, let's go outside. Kolme nelosia. 7. Eiku 5-7 on. Sitten siinä se on.
Yes. KV1. Mennäänkö tuolla toiselta puolella? Tulee niin hyvin, hyvin pieni olku on tässä takia välissä. Vau! Wow. Mutta aika jännä. Huomasitko, että vasemmassa on tää pultattu vähän lisäpanssaria. Mä löysin uuden tankin. PT7. Mitä sä sanoit, että mikä siinä on? 114 millinen tykki. That's 114 mil can on PT2. Siinä on sun seuraava, kato, wartime days. On vai? G, and it was a Panzer 4J. Nyrin kokoinen halu. Sitä prittaja. Mulla on tää kovetti. Here's the chariot. Good. Autoloutteri. Tää on niinku tää PT7, niin ei ku PMP. Tää on niinku niin ton Aufklärungspanterin niinku näkönä. Ihan täysin eri vaikutteita kuin tohon mikä tää on tarkoitukseen tehty, mutta